Paljon nähnyt ja kokenut niin pelaajana kuin valmentajana, ja tää junnu meni pelikanssiin A-junnujen kanssa. Joo, kyllä. Mitenkäs se homma pelitti Lahdessa? Mä oon ikinä ollut nuorten kanssa, nyt on 2 viimeistä vuotta ollut näiden A-junnujen kanssa, ja mä nautin siitä todella, että siellä oli hyvin. Meillä ei välttämättä ollut ihan niinku lahjakkaan ryhmä, mutta pojat teki piru hyvin töitä, ja ennen kaikkea mitä niissä nuorissa näkee, niin kuinka hyvin ne menee tuossa vuoden, jopa vuoden aikana eteenpäin. Ja oli todella antoisaa myös minulle. Se on ihan varmasti juuri näin, ja jos mennään vähän tähän meidän joukkueeseen, niin eikö meillä ole vähän sellaisia samoja elementtejä nyt kansassa kuin pelikansi A-junnoilla, että meillä on hyvää yritystä ja meillä on hyvähenkinen porukka läjässä, vaikkei se nimi vaan valistaan. Varmaan on näin just, ja ne paljon, mä toivon, että ne ensikertalaiset tuo paljon tuohon porukkaan. Ne saa semmoisen onnistumisen tuossa heti tänä iltana, ja siitä lähtee homma pyöri eteenpäin. Jos tuossa muutamia puolustajia kaivaa ylös, esimerkiksi Tappara Tuukka Mäntylä, niin mun mielestä on aika makea valinta, ja ainakin jos miettii vielä noita finaaleja, niin miksei se äijä pärjäisi täällä ihan samaa tyyliä kuin mitä pärjäisi liigassakin? Varmaan pärjää, ja Tuukkahan on semmoinen periksantamaton kaveri siellä, että varmasti sopii hyvin tonne, ja mikä on tärkeä tietysti, että on hyvä liikkumaan. Ja vaikka on pian kaveri, niin ei missään nimessä niin kuin ole sellainen arka tai muuta, vaan päinvastoin. Ja mitenkäs sitten meidän KHL-apu Jalasvaara Janne? Jannella on loistava kausi takana, ja mä uskon, että se jatkuu myös täällä näissä kisoissa. Ja hän on ehkä enemmän semmoinen, niin kuin sanotaanko, joka paikan höylä. Ja mä uskoisin, että on yksi semmoinen tässä matkan varrella kisojen aikana, niin hän kasvaa semmoiseksi hyväksi johtajaksi tuossa porukassa. Mites toi puolustuspelaaminen ylipäätänsä, mietitään maalivahtia puolustajia, niin näitä on varmaan esimerkiksi omia kokemuksiasi, jos miettii vähän, niin varmaan toiset maalivahdit käyttää enemmän ääntä ja toiset vähemmän. Pyrkiikö ne ohjaamaan paljon pakkien tekemistä? Joo, pyrkii, ja se on erittäin iso asia siis kaikille. Kaikkien pitäisi totta kai puhua siellä jäällä, koska se on kaikkein helpoin tapa auttaa. Mutta toisaalta taas sillä, kun sä jotain sanot, niin sä otat myös vastuuta itsellesi, että sä alat ohjaamaan, mutta että se helpottaa pakkien työtä erittäin paljon, kun maalivahit puhuu jotain. Yleensähän se on niin, että maalivahithan näkee kaikki 10 kenttäpelaajaa edessä. Eli he tietää, mitä siellä tapahtuu, ja jos he niin kuin vielä on sen verran rohkeita, niin ne alkaa äänellä ohjaamaan, niin se on hyvä tilanne. Ja jos mennään nyt sitten tähän päivään, Saksa heti kättelyssä tuossa vastassa, minkä tyyppinen ottelu on meillä edessä tänään? Sitten saattaa tulla vaikea. Saksalle ei ole hirveästi voitettavaa tänään. Tai siis ainoastaan vaan voitettavaa, ei mitään hävittävää. Ja sitä kautta niin se saattaa muodostua vaikeaksi, mutta että kyllä mä uskon, että me saadaan tuosta hyvä alku siihen, ja sitä kautta se rullaa eteenpäin. Ja Saksalla on ollut vähän samoja ehkä ongelmia kuin meilläkin on tässä näiden harjoitusmaaotteluissa tai valmistavissa peleissä. Et ei ole oikein ollut tyytyväisyyttä. Nyt sinne on tullut muutama apu. Saako ne sitä hommaa kääntymään johonkin suuntaan, niin sitten ilta näyttää, mutta ei niin kuin normaalilla iltapuhteella, niin ei pitäisi olla murheita. Ja Ortio on maalissa, niin eikö tämä puhepuoli pitäisi olla hyvin kasassa, kun ainakin huhujen mukaan, niin Ortio on kuitenkin näitä huumorin miehiä ja on tottunut käyttää ääntä, niin meillä on varmaan hyvä ohjaaja siellä maalissa. Joo, varmasti on hyvä ohjaaja ja käyttää ihan mitä nyt slangia vaan sieltä, mutta varmasti menee viesti perille. Hei, kiitoksia oikein paljon Kari Eloranta, me päästetään sut eteenpäin ja toivotetaan yleisölle ja sulle oikein hauskaa ja mukavaa kiekkoiltaa. Kiitos.